Arvoisat kuulijat, minun aiheenani tänään on median antisemitistiset vääristymät Israel-Palestiina-konfliktissa. Aihe on valitettavan ajankohtainen, mutta sillä on myös valitettavan pitkät juuret. Kyse ei ole mistään tilapäisestä Gazan sodan nostattamasta ilmiöstä, vaan median Israel-raportoinnilla on pitkään ollut surullinen vinoutuma. Tämä ovat erityisesti juutalaiset tiedostaneet niin Suomessa kuin eurooppalaisella tasolla. Mielipidemittausten mukaan juutalaiset ovat kokeneet laajasti, että Israelista raportoitaessa media ei ole ollut tasapuolinen eikä oikeudenmukainen. Niinpä itse olen ottanut tutkimusaiheeksi tällaisen näkemyksen testaamisen käymällä läpi mediasisältöä. Onko median raportointi tosiasiallisesti vääristynyt? Tähän alkuun täytyy ottaa tietynlainen disclaimer. Helposti voisimme asemoida tämän keskustelun jonkunlaiseksi polemiikiksi niin sanotusta valtamediasta. Mutta en lähde tälle tielle, vaan tarkastelen nyt ainoastaan Israel-kritiikin, antisemitismin ja median mahdollisten vääristymien näkökulmaa. En ota sen laajempaa mediakritiikkiä tähän mukaan. Minkälaisessa tilanteessa sitten Israelin kritisoiminen antisionismi menee antisemitismin puolelle? Tässä ollaan niiden määritelmien äärellä, joista Karmela äsken alusti. Antisionismi menee antisemitismin puolelle silloin, kun kiistetään juutalaisten historiallinen yhteys Israeliin tai heidän oikeutensa pitää Jerusalemia pääkaupunkina. Yksi muoto, kun juutalaisia pidetään kollektiivisesti vastuullisina Israelin tekemisistä, tai kun Israelin harteille sysätään erityinen vastuu globaaleista ongelmista, tai esitetään, että Israel on jollain tavalla rasistinen, Israelin arabikansalaisilla ei olisi perustavaa laatua olevia poliittisia oikeuksia. Nämä määritelmät ovat tarkennus IHRA:n määritelmään, miten IHRA:n määritelmää voidaan operationaalistaa, jotta pystytään mediasisällöistä erottamaan mahdollinen antisemitismin puolelle menevä Israel-kritiikki. Sanomattakin on selvää, että Israelia voidaan kritisoida ja pitää kritisoida ja arvioida, mutta sen täytyy tapahtua samoilla premisseillä, samoilla kriteereillä kuin mitä tahansa muuta valtiota arvioitaisiin. Räikeän Israel-kritiikin tunnistaa hyvinkin helposti antisemitismiksi. Erilaiset apartheidin rinnastukset tai muihin hirmuhallintoihin tehty rinnastukset ovat selkeitä antisemitistisiä loukkauksia. Jos väitetään, että Israel käyttää holokaustia oikeuttaakseen tappavan väkivallan palestinalaisia kohtaan, silloin ollaan myös selkeästi antisemitismin puolella. Tai kun esitetään heppoisia kansanmurhasyytöksiä, joista on tullut valitettavan rutiininomaisia. Tänne saapuessani kuuntelin juuri Radio Helsinkiä, missä musiikkitoimittaja laukoi kansanmurhasyytöksiä keskusteltuaan jonkun palestinalaisen musiikkituottajan kanssa. Hänen mielestään oli päivän selvää, että Israel harjoittaa kansanmurhapolitiikkaa.
tässä diassa nähdään aika räikeä esimerkki karikatyyristä, joka edustaa juuri tällaista antisemitismin puolelle menevää Israelin kritiikkiä, missä taannoin Israelin pääministeri Ariel Sharon työntää ruumisarkkua polttouuniin, taustalla kummittelee tietysti sitten Arbeit macht frei -sloganin holokaustista synkällä tavalla surullisen tuttu iskulause. Ja tässä Israel esitetään suoraan natsien toimintaa pyörittävänä hirviövaltiona. Siinä sitten vihreän langan kuuluisa pilakuva, missä Daavidin tähden nähdään muuttuvan hakaristiksi. Israelin pahuutta asemoidaan sillä tavalla, että tehdään näitä natsirinnastuksia tai sitten syytetään Israelia valtioterrorista tai syytetään Israelin kolonialismista. Keskeistä näissä mediasisältöjen arvioinneissa on myös kaksoisstandardien ilmeneminen. Israeliin saatetaan lisäksi liittää erilaisia stereotypioita, joita aiemmin on liitetty juutalaisiin yleisellä tasolla. Myöskin Israelin johtajien tyypitteleminen näillä klassisilla antisemitistisillä kliseillä kuuluu kuvaan. Juutalaiset tai Israel ovat joko ylimielisiä, julmia, kostanhimoisia, rasistisia, tavoittelevat maailmanvaltaa, juonittelevat ja ovat fanaattisen uskon kiihkon vallassa. Tällaisia ja lukuisia muita stereotypioita sovelletaan jatkuvalla syötöllä Israeliin. Näitä kliseitä ja käsitteitä on muun muassa sitten Henrik Wahner käyttänyt väitöskirjassaan analysoidessaan ruotsalaisia mediasisältöjä. Suomalaisten mediasisältöjen analyysiin niitä ei kuitenkaan vielä laajemmin ole sovellettu. Ja olen itse nyt parhaillaan tutkimassa Helsingin Sanomien pitkän linjan antisemitismiä. Onko sitä siellä? Lehden linjahan käy ilmi sen pääkirjoituksista. Ja Helsingin Sanomien mahdollisen antisemitismin selvittämiseksi olen analysoinut lehden pääkirjoitukset vuodesta 1990 aina kevääseen 2023 saakka. Ja analyysin tuloksena näyttäytyy, että noin 14,3% Helsingin Sanomien Israelia käsittelevistä pääkirjoituksista voidaan luokitella näiden kriteerien mukaisesti antisemitistisiä kliseitä noudattelijiksi. Toki siinä jää jäljelle sitten se valtaenemmistö pääkirjoituksista, jotka ovat kriittisiä Israelia kohtaan. Se on sitä tavallaan periaatteessa legitiimiä Israel-kritiikkiä. Silloinkin, kun Helsingin Sanomat ei ole mennyt antisemitismin puolelle, kun se on pysytellyt tietyissä sivistyksen rajoissa, se on ollut vahvasti kriittinen Israelin toimia kohtaan. Sieltä on löytynyt hyvin, hyvin vähän ymmärrystä Israelia kohtaan. Ja tämä on toistunut päätoimittajasta toiseen. Joidenkin päätoimittajien kohdalla linja on ollut urevampi ja hapokkaampi. Ja sanotaan 2020-luvulle tultaessa ollaan havaittu myös tiettyjä pieniä toivon pilkahduksia. Mutta viimeaikaiset tapahtumat Gazassa ja Israelissa ovat nostaneet esiin tällaisen selkeydinmäisen reaktion. Otan tässä
muutamia esimerkkejä case Helsingin Sanomista. Tässä ihan varhaisimpia esimerkkejä. 90-luvun alussa kuvaitin kriisin yhteydessä. Helsingin Sanomat julisti pääkirjoituksessaan. Kuvaitin kriisin ratkaisu edellyttää myös Palestiinan ongelman ratkaisua ja Israelin miehitysajan päättymistä. Tässä tavallaan Israel nostetaan vastuulliseksi antisemitistisellä tavalla laajemmista globaaleista ongelmista, ihan kuin kuvaitin kriisi olisi ratkaistu antamalla Juudea ja Samaria palestiinalaisten valtioiksi. Toinen esimerkki 90-luvulta. Palestiinalaisia taas ammutaan tuliaseilla rutiininomaisesti. Ikään tämä olisi jotain hupimetsästystä tai vastaavasti jotain äärimmäisen systemaattisen julmaa kansanmurhapolitiikkaa. Hebronin juutalaisesta yhdyskunnasta Helsingin Sanomat äityy lausumaan 90-luvun puolivälissä ehkä tyylimmät sanat, minkä mikään paikallinen asujaimisto lehdessä koskaan on saanut. Maailmassa ei tällä hetkellä liene toista yhdyskuntaa, joka olisi yhdellä kertaa niin kallis, tarpeeton, pieni, rasistinen ja provosoiva kuin juutalaisasutus Hebronissa. Hebronissa itse useita kertoja vierailleena voin todeta, että en ole kokenut asiaa tällä tavalla, en sitten ollenkaan. Vainojen uhrien muistopäivän yhteydessä 90-luvulla pystyttiin Helsingin Sanomien pääkirjoituksessa ottamaan näin. Juutalaiset ovat syystä katkeria keskitysleireistä, mutta saavatko palestiinalaiset heiltä aina ihmisarvoisen kohtelun? Tämä on aika karu tapa muistaa vainojen uhreja tai itse asiassa muistaa holokaustia, niin kuin tämä muistopäivä kuuluisi paremmin nimetä. Mutta se tietysti tämän päivän nimeäminenkin kuvastaa meidän suomalaisen yhteiskunnan kyvyttömyyttä suhtautua antisemitismiin. Se kyvyttömyys on todella monumentaalinen. Kun puhutaan sitten juutalaisten oikeudesta omiin pyhiin paikkoihinsa, juutalaisten oikeudesta Jerusalemiin, Helsingin Sanomat tyypittelee näin. Israelilla on ehdottomasti olemassaan oikeus, mutta sillä ei ole mitään välitöntä tekemistä temppelivuoren 3500-vuotisen historian kanssa. Ja samassa pääkirjoituksessa Helsingin Sanomat muistuttaa omia valistuneita, edistyneitä, antirasistisia lukijoitaan. Israelin valtio perustettiin suureksi osaksi väärälle. Olemassaolon oikeutus tunnustetaan, mutta samalla ollaan kuitenkin sitten vähän sitä vetämässä pois. Harmi, että perustivat sen, olkoon siinä nyt sitten, kunhan muistaa paikkansa ja sen, ettei juutalaisilla ole mitään oikeutta tuohon Unescon maailmanperintökohteeseen, joka on palestiinalainen. Tämä on Helsingin Sanomien linja, joka on paalutettu lukuisissa pääkirjoituksissa, joissa myös muistutetaan siitä, että juutalaisten siteet temppelivuoreen tai Jerusalemiin tai ylipäätään koko Israelin maahan perustuvat irrationaalisille myyteille. Mutta kun kyse on palestiinalaisten pyhistä paikoista, niin huomioidaan tietysti palestiinalaisten
oikeutettu suuttumus, kun heidän pyhiä paikkojaan loukataan. Miten niitä nyt sitten loukataan, kun niiden kontrolli on annettu islamilaiselle vakfille? Tämä jää monesti hyvinkin epäselväksi. Myöskin tässä ajankohtaisessa Al-Aqsan tulvassa, jonka nimeämisen perusteita Suomessa juuri kukaan ei ole kehdannut kyseenalaistaa. Mitä tekemistä musiikkifestivaaleille menneiden ihmisten massamurhaamisella on Al-Aqsan kanssa? Se on hyvin epäselvää. Helsingin Sanomat on toistuvasti käyttänyt natsirinnastusta, kun puhutaan Israelin ja palestiinalaisten välisestä konfliktista. Yksi suosikki on ghetto-sana. Gaasassa tuhotaan gettoja. Se on toistunut lehden pääkirjoituksissa useamman kerran. Ja tämä on sanomattakin selvää, että ghetto-sanan käyttäminen näissä yhteyksissä on ontuva rinnastus ja täysin ruokattoman ala-arvoinen rinnastus. Mutta se ei ole kertaakaan pidätellyt Helsingin Sanomien pääkirjoitustoimittajia heidän antaessaan sormiensa viistää näppäimistön yli. Kyseessä on kuitenkin meidän suomalaisten luotettavana laatulehtenä pitämä media. Ja uskoisin, että meillä on oikeus odottaa Helsingin Sanomilta jotain parempaa. Toivon pilkahduksia on ilmennyt. Viimeisimmässä lehden numerossa haastateltiin tutkijoita antisemitismistä ja siellä pystyttiin tunnistamaan se mahdollisuus, että Israelin kritisoiminen oikeasti menee antisemitismin puolelle. Ja tällainen mahdollisuus on kertaalleen aikaisemmin tunnustettu tässä muutamien viime vuosien aikana. Sen takia keväällä tätä tutkimusta tilastomateriaalia analysoidessani minulla oli jopa hiukan toiveikas olo. Sieltä voi löytyä vielä jotain positiivista. Ja ehkä me tosiaan tulemme näkemään vielä parempaa journalismia näiden ajatusten mahdollisesti kantautuessa Helsingin Sanomien toimittajien tietoon. Uskon toimittajien kehityskelpoisuuteen. Valitettavasti tämä uskoni koki tässä pari viikkoa sitten kolauksen. 15.10. olin yhteydessä Helsingin Sanomien vastaavan päätoimittajan Erja Yläjärveen. Perjantaina 13.10. Helsingin Sanomien Gazan tapahtumia koskevan uutisen alla kommenttikentässä eräs kommentoija oli rinnastanut Israelin suorittamat pommitukset Gazassa Varsovan geton tuomiseen. Ja luettuani tämän kommentin ajattelin, että otetaan nyt Helsingin Sanomia vähän omasta tuotelupauksestaan kiinni. Helsingin Sanoma lupaa tarjota maan parasta keskustelua. Uutisten kommentteja lukeessa on aina välillä tietysti hieman epäuskoinen olo. Onko tämä sitä Suomen parasta keskustelua? Eihän se nyt tietenkään ole mikään Suomi 24, eikä Vauvalehden AV-palsta, missä molemmissa minunkin tutkimuksiani on aikoinaan ruodittu. Se on tietysti tietynlainen meritti, kun pääsee AV-äitien reposteltavaksi. Ja siellä kieli on värikästä. Helsingin Sanomien uutisten kommenttikentässä on sitten mahdollisuus ilmoittaa asiattomasta viestistä.
Ja niin mä päätin, että minäpä kokeilen tätä. Toive kuitenkin hiipui, kun tämä Varsovan ghetto-kommentti pysyi siellä sitkeästi. Odottelin sitten ja laitoin päätoimittaja eri Ylöjärvelle viestiä ja totesin, että kriteerien mukaisesti tällainen rinnastus Varsovan ghetton tuhoamiseen täyttää antisemitismin tunnusmerkit. Mikä on vastaavan päätoimittajan kanta tähän asiaan, kun sitä raportoimaani keskusteluviestiä ei poistettu? Mikä on lehden linja? Vastaava päätoimittaja on tietysti kovin kiireinen ja automaattisessa vastausviestissä vastaava päätoimittaja lupaa, että hän yrittää lukea saamansa viestit, vaikka hän ei kaikkiin pystykään vastaamaan. Minun viestini ei ollut vastauksen arvoinen. No, pieni juttu tietysti. Sinne keskustelun valtamereen tämäkin yksi vihapuheen malliesimerkki solahti. Mutta mites sitten seuraava tapaus? Nyt oltiin jo mielipidekirjoituksen tasolla. Uusimmassa Helsingin Sanomien numerossa luettiin sitten mielipidekirjoitus, jossa tämä sama teema toistettiin. Varsovan ghetton tuhoaminen. Se on se, mitä Israel tekee tällä hetkellä Gazassa. Ja tämä kyseinen mielipidekirjoitus nostettiin varsin näkyvästi esiin myös Helsingin Sanomien digitaalisessa palvelussa. Se nähtiin ensinnäkin tarpeeksi tärkeänä, että se julkaistaan painetussa lehdessä. Ja lisäksi sille annettiin internetissä vahvasti nostetta ja näkyvyyttä. Tästä me voimme päätellä aika selkeästi, että kyseinen mielipidekirjoitus on Helsingin Sanomissa nähty tärkeäksi puheenvuoroksi. Joten toiveikkuuteni lehden suhteen ei ole ehkä niin iso kuin mitä se oli keväällä. Toivon ei silti ole saanut. No tämä pääkirjoitustasolla. Miten sitten lehti muuten? Pääkirjoituksethan ovat tavallaan tällaisia varovaisia. Niissä ei revitellä hirveästi. Siellä pelataan varmaan päälle. Ilmaisut ovat yleensä kultaista keskitietä. Niinpä esimerkiksi sitten kansanmurhasyytöksiä on monesti laitettu tulemaan vaikkapa muut lehdet osiossa tai siteerataan jotain syyrialaista viranomaista, joka toteaa Israelin parhaillaan olevan kansanmurhan parissa palestinalaisten keskuudessa. Pestään tavallaan päätoimittajan kädet näennäisen maltillisuuden tällaisella sumuverolla. Löytyykö Helsingin Sanomista sitten antisionistisen antisemitismin lisäksi klassisen antisemitismin esimerkkejä? Tätä en ole ehtinyt tarkastella perusteellisemmin, mutta viikonloppuna hieman selatessani Helsingin Sanomien digitaalista arkistoa silmiini osui vuonna 2000 maaliskuussa kirjoitettu juttu, jossa Lasse Lehtinen haastatteli Suomeen Neuvostoliitosta muuttanutta juutalaista tietokirjailijaa, tutkivaa toimittajaa ja taiteilijaa. Ja tässä haastattelussa ei tarvinnut kovin pitkälle mennä, kun klassinen yksilötasolla operoiva antisemitismi näytti rumat kasvonsa. Lehtinen oli kysellyt haastateltavansa taustoja Venäjän suurlähetystöstä
mistä virkailija oli vastannut Lehtiselle, kun hän oli kysynyt, mikä tämä nainen oikein on. Neuvostoliittolaisen antisemitismin hengessä Lehtiselle sanottiin, että se on valehteleva juutalainen tytön letukka. Suomalainen toimittajakollega totesi, että se on KGB:n lähettämä. Itse Lehtinen haastattelun loppupuolella kysyy haastateltavalta, mistä hän saa tietonsa ja mistä hän saa matkarahansa omille laajoille haastattelumatkoilleen maailman merkki miesten ja naisten pariin. Tulevatko rahat venäläisiltä emigranteilta? Tulevatko rahat kansainvälisiltä juutalaisilta järjestöiltä? Vai tulevatko ne vapaamuurareilta? Tämä siis vuonna 2000 Helsingin Sanomissa. Tällaisia kysymyksiä voidaan esittää Suomessa asuvalle Suomen kansalaisuuden saaneelle juutalaiselle tietokirjailijalle ja tutkivalle toimittajalle, joka vuonna 2000 aika lailla paljasti sen, mitä me tänä päivänä tiedämme Vladimirovich Putinista. Sellaisia asioita, jotka nykyään ovat meille päivän selviä, mutta hän näki ne kirkkaasti 23 vuotta sitten. Lasse Lehtinen päättää tämän haastattelun kysymältä haastateltavaltaan: oletko sinä klassinen vaeltava juutalainen? Vai oletko sinä moderni, stilleriläinen, valittava juutalainen? Haastateltava on kuitenkin sanavalmis ja sanoo: minä olen valistava juutalainen. Tällä tavalla juutalaiset ovat joutuneet sanavalmiina vastaamaan vihaajilleen, syyttäjilleen, kriitikoilleen halki vuosisatojen. Onneksi meillä on sanavalmiita juutalaisia aina YK:ta myöten. Mieleeni tulee Gilad Erdan ja hänen loistava puolustuksensa Israelille. Ja lopuksi en voi sanoa mitään muuta kuin Maika tässä jo kertaalleen sanoi: Am Israel Hakim.